liikevaihtomme jatkoi vahvaa kasvua ja kasvoi viime vuodesta 27% ja oli noin 20 miljoonaa. Käyttökatteemme säilyi viime vuoden tasolla ja oli noin 31 miljoonaa. Viime vuonna panostimme merkittävästi aiempaa enemmän kehityshankkeisiin skaalautuvien liiketoimintojen kasvattamiseksi. Näistä voisin mainita OASin, eli johtamispalvelut, sähköisen allekirjoituksen palvelut ja kapasiteetti pilvestä palvelut. LASista ja sähköisestä allekirjoituksesta olemme allekirjoittaneet jo ensimmäisen jälleenmyyntisopimuksemmekin. LASista julkaisimme myös uuden videon, jossa henkilöstöjohtamme Jossu turisee aiheesta hieman tarkemmin, jos haluatte sen katsoa. Täytyy sanoa, että muutama kerran on pakko vetää, muuten tämä ei mene niin kuin millään ilmeellä.